Nyt! Tää on uusi tällainen peli, tää. Mä puhun täällä jonkun Jonnen kanssa, se on mun kaveri kyllä se. Niin. Jaska pelailee 12 V. Mä enkä tilaa Tonkin kanon, se oli joku, oliko se mikä se nimi oli? Emme. What MC, no, joku mikä PVP. Se, mikä oli? Siis mun on tää vasemma kamera. Se näyttää. Oikeesti, se on tosi hyvä pelata rautatanksi oikeesti. Niin. Te ette ymmärrä, mä oon oikeesti niin hyvä. Muistatteko se viime kertaa? Tänään kun mä tulin kouluun, muistat, että se on se idiootti siellä koulun pihalla. Se oli tosi tiivä se. Sanoin, meidän kanavat on huono. Se ei osannut edes painaa dislike-nappulaa edes. Niin. Se oli vähän tyhmä se tyyppi. Niin. Kato, mä oon tosi hyvä vetä tätä. Oi, mä tapan tän tankin, oi. Viime kerralla on kyllä kauan aikaa, mutta nyt me tehdään niinku järkeviä juttuja, eikä niinku mä tein viime kerralla vähän tyhmiä juttuja. Niin, se oli hyvä kyllä video. Niin oli. Tää on mun eka video, koska mulla on vähän pelottanut tää vasekaan, mutta tää on vähän pelottava. Mun äiti sanoo, et ei saa ottaa kuvia, mun äiti ei oo kotona. Mä voin ottaa näitä kuvia ihan salaa. Niin. Ja mä voin laittaa vaikka ne nettiin, te voitte mennä vaikka tilaamaan ne. Laittakaa Ranskassa, siellä on hyvää pizzaa. Oliko pizza ranskalaista? Varmasti. Kannattaa sit käydä tuolla tilaamassa se. Kannattaa. Ranska kannattaa käydä tilaamassa. Se oli, missä se oli? Muistat sä? Mikä? No Ranska. Missä maassa Ranska on? Eiffeltornissa. Eiffeltorni on se kaupunki. Se on ihan jonnee kyllä toi. Mut mä oon puoliksi ruotsalainen, mä oon puoliksi venäläinen ja mä oon puoliksi suomalainen. Niin. Ja välillä mun äiti sanoi, että se on mä oon puoliksi arabialainen vielä. Joku kurdi. Mä menin taistelun. Joku kurdimaa. Mä en tiedä. Tää Valentina kakkonen on tosi hyvä tankki. Ei mulla oo sitä, ei se saa puhua siitä. Ei tuo tankki, se voi tehdä se tuot kultarahakkoa, niin sit voit saada sen. Ai tiiäks mä jonkun häkin vai? Joo, häkki. Joo, kaikki videoita mä menen katsomaan. Nyt, oi. Tää on vähän paha vihollinen, tää mun vihollinen. Tää ei oo, mutta tää tykki ei oikeesti käänny, kun tää on joku vika tässä tykissä. Nää oikeesti ei käänny. Tää ampuu vaan jonnekin. Nyt mun taistelu alkaa. Ei ala. Mä en voi tulla mukaan. Mä luulin, mä kerkeen. Vastus enää joku kova ääni. Oikeesti, mikä juttu tässä on? Tää Venäjän almoitus. Almoituspalkkia lopettaa tallentaminen. En mä halua lopettaa kuvaamista, kun tää kuvaa YouTubeen, mä haluun Jos mä saisin nyt alkuun 5000 tilaa ja mä olisin tosikin. Oi, tää räjähti, joku punainen ammus räjähti, mä ammuin punaiseen, niin tää räjähti. Oi, oikeesti. Kato, tää I-tankki, medium I, kato, siellä menee medium I. Niin, kato, oi. Jaska, kato, tuolla menee medium I. Hyökkäyksiin, Ai, mun tabletti tippuu oikeesti, mun äiti suuttuu, tää meni vähän rikki. Mut ei anneta sen haiteta, kun mä saan YouTubesta niin paljon. Tuo meni kuin mä saasin niin paljon rahaa YouTubesta, kun niin. Te tilaatte mua, niin mä saan niin. Tilaajista rahaa aika paljon. Muistakaa tilata mua, koska siinä mä tarviin rahaa, en mä saa uudet tabletit. Mä ohi mä muistankin moottorijutun tein. Mä tarvin teidän YouTube-rahoja, kun jatkaa mut! Vaikka siinä ei ole punaista, mä toin osumaan Kuka? Juka? Kuka? Se Luka on mun pikkuveli tuolla. Mä oon tullut BT2. Mun käyttäjänimi... Kuka? Krutubi? Ei! Mun nimi on Fase! Krutubi on huono peli, mä pelasin sitä viimeks vasta kauan sitten. Tää on huono peli. Fase! Älkää pelatko... Fasekan.com Pikkupojat, älkää pelatko Krutubi, se on huono peli. Kato, tässä on mun nimi, tässä! Okei. Vähintään 3 merkkiä. Jes, mä saan sut tapettua! Ei saa! Joku ei saa kirjoittaa .com tänne. Pisteen saa laittaa, mutta ei saa laittaa kommentin. Mä menen tapoin Luka tyyppi. Ai, ei. Juka, kato Juka. Ei se sano mun pikkuveli nime väärin. Koska se tulis meidän peli kattoo, mutta jos mä en ymmärrä teitä, oikeesti te ette ymmärrä. Mulle sanottiin kirkossa, että 666 on hyvä numero. Tai niinku paha numero, niin mä vähän tapan vihollisia, mä ajattelin mun nimeksi 666 ja sitten... Sitten Fasekam. Jes, mä tapoin joku, mä tapoin joku! Se tarkoittaa lakkoa englanniksi, niin mä laitan Fase 666 Fasekam. Lakko on hyvä! Ei oo! Nuuri. Niin on vielä se.
siellä on hyvä YouTubessa, vaikka mä pelaa Growtubia, niin mä katson Growtubia videoita. Kato, mä pääsin ton ohi! Hyökkäs mulla on tää pasekalla. Mä rollaan tuon häkkerin. Mä voisin teloihin. Mä en tiedä, mitä häkkeri tarkoittaa. Sä oot vähän. Otetaanpa sähän karkkia. Onks häkkerit niitä, jotka niinku varastaa rahaa? Joo. Se on oranssi juttu edessä, mä en näe mitään. Jes! Kaks tappoa, yks taistelu, mun usenkka. Mua itkettää, kun tää on oikeesti... Mun bambutti meni vähän rikki, niin teidän pitää kyllä tilata mut, että mä voin saa vähän YouTubesta. Jes, mä osuisin taas. Kuunnelkaa kaikki tilat. Teidän pitää tilata, mutta mä saan YouTubesta rahaa. Niin. Et en mä voi oikeesti... Se on vaikeet elää, jos ei oo rahaa. Niin. Miten mä voin aikuisen? En mä aikuisen voi mennä töihin. Mä teen YouTube-kanavaa. Niin. Oikeesti. YouTubesta pitää saada rahaa. Niin. Te tilatte mut kaikki. Eikö meidän tukikohta vallattiin? Miten tää Faceskaam lähtees pois? Ai niin, se on... Onks se skämmeri? Se on vähän häkkäämistä se Facecamin laittaminen. Mä oon aika hyvä, kun mä osasin laittaa Facecamin. Tuohan menee lentokone, se on varmaan Finnairin uusi airplane. Mikä toi oli? Ai ja toi. Puuu! No niin, nyt hyökätään. Luka! Kuka? Ei, sä oot ihan noobi, kyllä. Nyt hyökätkää pojat. Ammutaanpas niitä vähän, kun toka maailmansota lähti nyt käynti. Tomas, kato! Joukko on paras! Nappuu mua! Palos ammutin päälle, nappuu mua! MSI oli tossa. Miksi jonkun tankin nimi on? Miksi jonkun pelaajan nimi? Tää on tää traktori tää jonkun nimi, kato. Sen tankin nimi on joku Nasl... Telkkarikanava. Fox on telkkarikanava. Niin, Fox on telkkarikanava. Miksi on noin onne? Niin. Nää mun oikeesti. Miksi jonkun tankin nimi on joku telkkarikanava? Siellä on varmaan kohta Yle TV Yle Telkkari 2 niin. Tulee kohta. Se on varmaan... Road of Tanks on hyvä peli. Niin. Tää on Road of Tanks. Kato, tää on lisännyt MS. MSI-nimisiä, ne on vähän medium i-tapeta. Mä sain mun elämän ekan tappamis. Kakkon hyvä pelaaja se, mikä se olikaan se FIFA-pelaaja. Se Messi. Se Messi, se YouTube-kanava. Se Messi, se YouTube-kanava. Se nubi, joka pelaa vaan FIFA, kato tää World of Tanks blisti on oikeesti päällä. Mun kaveri todisti mulle tää World of Tanks. Mun isä on nelostason tankki. Oi, paljonko se maksa tästä pelistä oikeesti? Varmaan 500 euroa käytetään niin. Peliin. Oi, sä teet 100 vahinkoa, se on aika hyvä Luka. Ei oo. Mun pikkuvelin nimi on Luka. Aina se, kun otat meidän nimiä. Sori, mut se on vähän kivempi kuin sä. Kato, nyt no vitsi. Tulee ilman ammuksia. Nyt nää pitää vetää tästä harjoituksen. Siin mä opin oikeesti mun oikeesti. Mä en osannut pelata, mut sitten harjoitusvideo auttoi mua. Niin. Tomas, vedä se ylös sinne. Ota mahdollisimman monta ammusta. Mä kuulostan ehkä vähän oudon, mut mä en oikeesti oo. Käytä uutta tykkiä. En mä haluu rahaa, en mä haluu YouTuberaa! Niin. Mä haluun YouTuberaa! Me jääks kot pelaa yhdessä? No joo, sä varmaan tuut mun matsiin. Ota toi ystävän päivä kakkonen. Ota se päästi ja mun matsi täällä vasta latautuu. Ota äkki! Yes, yes. Sä pääsit mun kanssa samaan matsiin. Yes! Kannattaa mennä sit katsoa ton... Mikä sun tankin numero on? 2! Niin. 1V! IV! 1V! Eli se oli mun 1/5. 15. Niin mulla on 5000, kun mulla on 2. Eikä 1, niin ei tää helkataa iitä. Nää on oikeesti jotain kreikkalaisia kirjaimia. Niin. Se kreikka on se maa, jos pizza tuli ekan kerran. Sit kerran mä kuulin sellaista tarinaa. Sest koulun pihalla, et meidän koulun vieressä olisi pizzeria. Ei se oo totta. Se oli kyllä kebabperia. Ei oo. Mä sanottiin niin koulussa, et ne kiusais mua sitten.
Nää oikeesti nää... Mun ammukset loppu, apua! Mitä tuo on? Tää kolaroi mua, nyt mä soitan kyllä poliisit. Tuo kolaroi! Ammu tätä, ammu! Tää on ihan noobi tää tankki, tää oikeesti ampuilee. Mä sain osumaan johonkin! No mä astun syömään! Mä melkein tapoin sen. Meillä ei ole kebabia ruokaa, niin mä voin tulla syömään. Tilatkaa mulle kebabi hampurilainen, niin mä voin tulla syömään. No vitsit ei oikeesti ottamaan, se on niin hauskaa, kun sä luulet. Luuliks? Toi on mun iskä kyllä, soitti mulle äsken. Tai siis huusi mulle. Mutta tää on mun oikeesti, tää on vähän vaikee tää ajaa, kun tää on vähän pyöreitä nappua. Luksin moottoriin. Moottori, ei näissä tankissa ole moottoreita. Se on moottori, idiotti, et sä saa ei joo, ei, ei näissä tankissa ole mitään moottoreita. Se on moottori, et vielä ei joo, sä et vaan osaa. Tää on rooltohtankso. Kato, tää idiotti, tää T1. Kato, nyt mä ammun vähän omoa. Toi häkkäto menee liian kovaa. Nyt mä pystyn liikkuun, joku häksäs mut. Kauanko tää video on jo kestänyt, kun tää... Oi, mä taas... Mun äiti sanoi, että mä saan kuvaa 5 minuuttia. Oi, tässä on joku piirtämisjuttukin. Miks sua ammutaan? Mä saan piirtää. Ai, siinä on PC3E. Käytä tykkiä taistelussa. Ai, mä osaan... Mitä? Miten ne tappo mut? Häkserit. Häkserit. Sä kuulee, oot tollanen häkkeri. Sä aina vaan syyttelet muita, mut sit sä ite... Kerro mä näin Minecraftis, kun mä pääsin, mä painelin niin nappuloita. Miks sä et auttanut mua, Tomas? No kun tulee uuteen peli äkkiä! Sä kerkeet. Me pois nopeasti. Tää tabletti tippuu taas. Tää tulee lisää alkeemia. Mikä tässä on, Luka? Luka, tuu kattaa. Okei. Mitä tässä on vikana? Toi on se kiinalippu. Kiinalainen tankki. Siellä syödään sushia siellä Kiinassa. Se sushiruoka oikeesti, se on tosi omituista. Meillä oli ennen koulussa. Eikö se ole vähän niinku sitä huudelia? Niinku, vähän niinku huudeli, mut sit se on niinku tallo. Se, joo, se huudelin nuudeli, joo. Hautsa, me voidaan joskus tehdä kokkinurkkausvideo, jos me opetetaan kuinka tehdä nuudeleita. Niin, tai keksejä. Niin. Keksit? Niin. Eikö tiedä, kun mä oon kerran tehnyt itse keksiä? Mun äiti antoi mulle rahaa. Aa, ostanut kaupasta! Mä oon kertonut, miten tehdään hyvää pinaattilettua. Mä kerron nyt teille salaisen reseptin. Käykää kaupassa! Kävelkää sinne pahan ruokahyllylle. Ostakaa pinaattilettupaketti, laittakaa se mikroon ja laittakaa ne ruuat sitten lautaselle, kun ne on käynyt mikrossa noin minuutin verran. Sitten saatte niin hyvää ruokaa. Mä olen punaiseen kohta, ota. Mä tapoin ja mä en halua olla ilkeä. Mä saattiin kirkon, sit 666 numero on tosi paha. Mä päätin, että mä haluan olla paha tässä peisissä, mä haluan tappaa paljon. Niin sit... Mä en saa yhtään noita tankkiä, katsotaan ihan eppää. Kato. Oho, tappas. Mä en pääse tästä yhtään eteenpäin. Yes. Toi kuoli aika pahasti. Miks tää on näin ilkeetä peli mulle? Mikäs mun nimi on? Mun nimi on R.Otsu, ei kyllä tää nyt huijaa meitä. Tän tyypin nimi on Pläski! Onks se ihan Pläski? Miks te on oikeesti näillä on näin hyviä nimiä, Läskin nimiä vaan? Mä katson tästä hienoa tankkii. Se on... Mun isän on tää. Se on hyvä tankki. Mikä sen nimi on? T-2-2. Oh, mä menin taklaukseen! Mä oon nyt Teemu Selänen. Mä olin lätkäpelaaja. Mä sain 5000 tappua. Tai siis... Se oli 5 kyllä. 5000 tappua. Se on hyvä. Oi, 5 tappua! Nyt mun pitää lähteä... Sä oot häkseri. Lopet. Mistä täältä loppuu video? Pitää varmaan taistella, nää taistelut loppuu. Ei voi lopettaa vielä videoa. Oh, mulla se määräkin voi ottaa näytön kiinni. Ai painaa. Niin näytön kiinni, koska mä otan sen asetuksen. Kuva
juokse vieläkin sitten, jos sä painan naudan kiinni. Nyt se meni pois, Luka. Ei ihan lähtenyt. Tomas. Lähti sen pois katoa, Tomas. Mä lopetin nyt kuvaukset. Mm.